No niin, hei. Tässä on kuka? Jim ja pappa. Meillä on tänään vähän spesiaalipäivä. Me lähdetään laskettelemaan. Palataanpa siihen myöhemmin. No niin, täällä ollaan. Jimpura, Papparainen. Ollaan tullut tänne hotelliin. Tämmönen pikkuinen hotellihuone täällä. Arvakaa mitä mä syön. Tällaista keksiä. Mitä keksiä? Dominoahan se on. Dumle. Nyt me lähdetään Jimin kanssa sitten laskee Pulukkamäkiä. Tai... Niin, liukurilla ja rättikelkalla. Joo. Huomenna sitä mennään laskettelemaan. Niin. No niin, terve Jimpura. Terve. Mikä meillä on homman nimi? Lasketaan Pulkkamäkeä. Minne? Tänne rinteen alas. No niin, NY. Ei mitään tansseja. Kuulostani jonnekin päin. Joo, ei ole epäselvää voittajasta. Minä. Olinko se minä vai sinä? Minä. No niin, näin on. Anna mennä. Ota vauhtia tosta mäestä. No niin, mene. Kattokaa. Hullu mies. Joo. No niin, nyt on montakohan laskua Jimpura on tehnyt. En mä tiedä, varmaan 5 tai vähän enemmän. Oot sä tehnyt, kun mäkin tektiin 5 vai 6, niin Jimi kävi hakkeen makkarat sillä aikaa. Niin, mä tein 2 sillä aikaa. Mennään tätä makkarat. Niin, tuossa. Ja tuossa. Tuossa ja tuossa. Perjantai-illan hommia täällä. Juolla limpparin kanssa syvä makkaria. Niin, limppain. No niin, täällä pappa ja... Jim. Joo. Nyt lähdetään tänne. Isosetelle lasketaan. No niin, Jimpan toinen lasku. Hyvin tulee. Hyvä. Tässä on varmaan sauvat. Hyvä, hyvä Jimi! Lähti suksiin. Vähän paus. Meni äsken vähän otos huonoksi. Hyvin meni Jimillä äsken. Se ei tullutkaan videolle. Annahan mennä vaan. Ai taas lähti suksiin. No niin, EA-ambulanssi tulee tänne. Me sellaisen sivuttaa. Elä ole sillä pystyssä sillä niinku alas. Nyt taas alaspäin, sä lähdet luisuun. No niin, nyt se on oikein. Nosta se toinenkin jalka sillä. Okei. No niin, Jimi 4. lasku ja tänne se halusi tulla. Oi. No siinä se on. Mihin se meni se mies? Onko nää elossa? Annahan mennä. No niin, sieltä tullaan Pyllymäkiä.
Rohkeasti vaan. Hyvin jo menee kääntymiset. Pitäis luottaa tuohon yläroppaan tuon pojan. Hyvä Jimi! Hyvä! Anna mennä vaan! Mee vaan! Mee vaan! Oho. Joo. En tiedä, olisiko sauvat hyvä olla. Mutkittelee! No hyvinhän se menee. Noniin. Jees, hyvä. Hyvä, nyt menee hyvin. Hyvä Jimppu! Yes, nyt menee hienosti. Se ei törmää mihinkään. No ei. No niin, se on sunnuntai-aamu. Odotellaan tässä, että päästään aamupalalle ja sen jälkeen me lähdetäänkin puottelemaan kotia kohti. Jimi on kyllä hirveänä. Eilisen päivän laski varmaan 50 laskua. Pappa laski ehkä 30. No ehkä me vähän liioitellaan. 40 Jimi ja pappa 25-30. Oliko mukava? Sä voit puhuakin asiaa. Joo. No niin, haluatko sä uudestaan? Joo. Haluatko sä mennä ruskotunturille laskemaan? Joo. No niin. Katsotaanpa seuraavan kertaa. Heippa.